No niin, morjesta taas. Nyt on potilaana vaimon Pösö 508 ja takapyörän laakeri on mennyt. Huomasin sen tuossa renkaita vaihteessa. Kylläpä pyörii netin mukavasti tuo takarengas niin kuin omia aikojaan. Sitten kun antoi vauhti, niin huomasikin, että tämähän pitää ääntä. Ja sitten kun otti renkasta kiinni, niin melkein sentin heiluu rengas, että on aika loppu laakeri. Et sinällään tuli kyllä yllätyksenä, että ei tätä on niin kuin huomioitu ajaessa millään lailla. Nyt kun vian tietää, niin ajaessa kyllä niin kuin kuulee tietyillä nopeuksilla, tietyllä asfalttipinnalla sen äänen, että on semmoinen niin kuin ylimääräinen ääni, mutta aika vaimme siihen nähden, miten huonossa kunnossa tuo laakeri on. Mut nyt on uusi laakeri hommattu, ihan fakkilainen, sillä tulee uusi tuo suojakuppi ja napamutteri. Ja sitten on tämä, ja sitten on niin kuin koko napa periaatteessa. Et siinä on tuossa tuo napatappi niin kuin tämän läpi ja sillä on kiristys. Tätä on niin kuin kahden tyylisellä takaripustuksella tätä autoa. Tämä on se monimutkaisempi, missä on MacPhersonin tyylinen, eli siellä on iskari ja jousipaketti samassa. Ja siihen on tämä versio. Mutta otetaan auto ylös ja rengas irti ja joutuu irrottamaan jarrusatulla siinä samalla. Ja jarrulevyt ja sitten niin kuin päästään vasta itse asiaan. No niin, nythän meillä on jo laakeri irti. Eli aika paljon se lonksui tuo rengas tuossa kyllä. Vähän jo niin kuin hirvitti käydä hakemassa tuo laakeri tällä autolla. Eilen piti ajella vähän varovammin. Mutta ensimmäisenä rengas pois. Sitten jarrusatolla irti, eli sieltä nuo kumitulpat pois. Ja sitten on kuusiokololla nuo liukutapit. Ja liukutapit oli 7 millin kuusiokololla. Ja siihen pitää irrottaa myös tää käsijarruvaajeri, mutta se lähtee ihan vaan talttameissillä tuosta niinku vängättämällä. Saapi pois sen tuolta ja sitten saapi. Ja jarrulätkun irrotin tuosta kiinnikkeestä tuosta ensimmäisestä, niin saattaa sen verran pelivarra, että saa tänne roikkumaan. Sitten pitää ottaa se itse jarrusatulan rauta irti tuosta. Se on torksilla 5-vitosella. Sitten tää oli 5 millisellä kuusiokololla tää Apsin anturi. Otin sen nyt varalta pois, kun se on tuossa vähän niinku tuli linjalla niin sanotusti, jos tässä nyt joutuu vielä ruveta vähän voimaa näyttämään tälle sisäkoolille, niin otin sen nyt pois tuosta. Pikkusen varovasti naputtelemalla se siitä sitten niin kuin lähti liikkumaan. Ja sitten tuossa laakerin päässä on tuo suojakuppi, niin se lähtee tuosta ihan vaan reunalta paukuttelemalla tuommoisella talttamaisella lyöntiturnalla. Ja sitten löytyi mutteri. Se on ilmeisesti 40, minulla ei ollut kuin 41 tuohon ison hylsysarjaan, niin se vähän tuntui löysältä, mutta kyllä se lähti. Tuntuu olevan aika tiukassa, mutta vähän jatkovartta, niin kyllä se antautui. Ja siinä on myös tuo lukko, niin kuin lukitusura, niin se on hakattu se mutteri tuohon, niin piti ensin siis se oikaista, että se helpottaa avaamista. Ja sitten tuolla ulosvetäjällä onneksi lähti. Jäi vielä tosin sisäkooli pitänyt ottaa seuraavaksi. Yrittää mennä lyömään vähän tuonne alle väliin päästä lyömään, jos se sitä rupesi antautumaan. Voi olla, että joutuu irrottamaan tuon jarrukilven tuossa, jos ei pääse tänne joka puolelle lyömään. Tämä on niinku ontto tämä keskitappi, mutta se niinku on tuonne asti. Jonnekin tuossa ulosvetäjässä niinku loppu varaa kesken, niin piti laittaa pientä hylsyä tuonne niinku kaveriksi niinku tallaksi, että saa sen säätövaralle riittämään. Ja tää on niinku aivan niinku ruostunut tämä laakeri, niin tuohon se on niinku syönyt. Se on niinku tämmönen Stefa oli tuolla vähän niinku irti niin liekkä
miten irronnut vai vanhutta vaan sitten päästänyt tuosta vedet sisälle. Tää nyt yrittää tuota ruveta paukuttelemaan tuosta, että onkohan tää, ei kai tätä tarvitse säästellä tätä takana olevaa. Sitten semmonen kiilava taltta siihen alkuun, että saa sen sisäkoolin niin kuin irti sieltä takaseinästä. Ulos vetää tosiaan tuohon irrottamiseen ja siinä pienet naarmut jäi ja helposti jää, niin sitten kun saan sen sisäkolin irti, niin pikkasen hialsin siitä viimeisetkin rohot pois, kun siinä äkkiä se tamppi tavallaan tekee uran, niin varmasti on tasainen pohja, mihin sen laakerin sitten asentaa. Ja asennus tuossa, niin hyvän kokoinen hylsy. Siellä on niin kuin kumminkin kaksi niitä sisäkoolia niin kuin vastakkain. Sitä sisäkoulua lipaututtelemalla niin kuin asensin sen tuonne pohjaan. Ja sitten vaan mutteri kiinni. Jarru vähän hinkka, mutta laakeri kuulostaa nyt aika hyvältä, että kohtuu suoraviivainen homma. Ei onneksi vaatinut mitään ihan älyttömiä. 5 ja 7 millin kuusiokolo, 30 ja 55 torksi, 40 tai 41 hylsy ja ulosvetäjä, ja siinäpä se aika lailla on, että olisiko mä nyt tunti nyt kaikkinen tässä, en ole pitänyt mitään kiirettä. Tuon avamutterin momentti etin, niin se osassa luki 250, osassa jopa 300, mutta ei ole itsellä niin iso momentti avata, että näkisi, niin tuolla jatkovarrella väänsin sille niin kuin aika lailla sen, minkä sillä sai, niin se on nyt siinä momentissa, mihin tuli, eiköhän tuo tuossa kestä. Ja kassauspäin vastaisessa järjestyksessä mitä purkuja. Homma on valmis. Tein nyt laske vaan auto ennen alas ja kiristää pyöränpultit momenttiin. Ja tämä remontti on valmis. Jes, ensi kertaa. Moro!